3, 2, 1. Anna palaa! Eka erä käynnissä. Tuo se, lyö se seinää vasten. Iske vaan. Tee erikoisliike. Lyö sitä kunnolla. Lyö sitä kunnolla. Noi. Ekan erän voittaja. Tokassa erässä taistelee. Ja toka erä käynnistyy hetken kuluttua. Oletko valmiina? Todellakin. Valmiina rikittämään sut. N. Mä oon tosi valmis tasaamaan tilit. N. 3, 2, 1. Anna palaa! Eka erä käynnistyy tosi hyvin. No niin, tuu pois sieltä. Hyökkää! Hyökkää! Nopeutta toisella kiekolla on tarpeeksi. No niin, hyökkää! Iskut ovat tosi kovia. Iske se seinää vasten! Tee se! Nyt! Lyö sieltä metallit ja keskiruuvi pois. Erikoisliike! Martin voiman käsi! Tokan erän voittaja ei ole vielä. Pinkin erikoisliike keskeytettiin. Tämä voitti sekunnilla. 3. erä, mikä ratkaisee. Tämä VS. Kolmas erä lähtee kohta käyntiin. Oletko valmiina 3. erään? Älä edes kysy. 3, 2, 1. Anna palaa! Tuo se! Lyö se pois areenalta! Iskee! Nyt! Nyt hyökkää! Noin! Erikoisliike! Super Taifunin muuri! Ja 3. erän voittaja on... Voittaja on Ronny ja häviäjä Ville. Onneksi olkoon. Kättelyt. Hyvä matsi oli. Kaikki kiekot kentälle. Viimeinen kiekko. Missä se on? Tässä. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Se olisi moikka.